Tiesitkö, että energiakeskuksillasi on ratkaiseva rooli fyysisessä, emotionaalisessa ja henkisessä tilassasi? Sakrojen tasapainottaminen voi tuoda sisäistä rauhaa ja luoda tyyneyden tunnetta sinulle elämääsi. Tutustu YouTube-kanavallani sakrojen tasapainotusharjoituksiin reiki-energian tukemana. Olen luonut sinne 2 erillistä videota tasapainotuksesta. Videot ovat muuten samansisältöisiä, mutta ensimmäisessä pidemmässä osa 1 videossa energiakeskuksia tasapainotetaan pidempään. Se sopiikin loistavasti esimerkiksi illalla tehtäväksi, rentouttaen yöunta. Toisessa videossa, osa 2, harjoitteet ovat lyhyempiä, joten voit tehdä sen silloin, kun aikaa on vähemmän käytettävissä harjoitukselle. Tilaamalla kanavani, julkaisemani videot löytyvät aina helposti ja saat uusista julkaisustani ilmoituksen. Tervetuloa!